ystävällisiä. Rauhallisia ja auttavaisia. Huolehtivaisia. Moikka. Tuu sinäkin meidän tiimiin. Sua ottaa täällä mukavat työkaverit, reilu esimies ja ihanat asukkaat. Täällä kyllä on niin paljon kaikkea kivaa, että kun mä oon saanut kertonut ystävieni kanssa, niin kyllä ne vähän niinku kateellisia on. Täällä saat olla oma itsesi ja pääset hyödyntämään taitojasi. Ja tietenkin perehdytämme sinut tehtävään. Täällä on hyvä henkilökunta, ottaa sun varmasti porukkaan mukaan ja yhteishenki on todella hyvä.